Tervetuloa Isännänpöydässä ohjelmaan. Minun nimeni on Martti Ojares ja vieraanani tänään on Joonas Mähönen. Tervetuloa Joonas. Kiitos Martti. Uskon, että tästä tulee hyvin sellainen voimallinen ohjelma. Se on minulla sellainen hytinä jo valmiiksi. Kerro lyhyesti sinun elämäsi lähtökohdat. Millaiset ne olivat? Millainen oli lapsuutesi? No mä oon tavannut sanoa, että mä en toivoisi niin kuin pahimmalle vihamiehellekään semmoista, niin kuin, semmoisia olosuhteita, missä on joutunut kasvaa. Et mä synnyin Helsinkiin laman keskelle ja rikkinäiseen perheeseen, jossa sitten päihteet oli osana perhettä. Ja äiti jäi yksinhuoltaja äidiksi jo hyvin nuoressa iässä ja äitikin oli nuori ihminen silloin ja kovan paineen keskellä. Ja voinko vetää oikein johtopäätöksen, että kun sinä et ole isäsi sydissä saanut pienenä olla, koska isäsi ei koskaan näkynyt, niin saitko sinä kotona sellaista hellyyttä, rakkautta, mitä jokainen lapsi tarvitsee? Voit vetää johtopäätöksen ihan selkeästi, että en saanut ja se on tosi suuri puute ollut sen rakkauden puutos. Kun mä luin sinun varhaishistoriasi, mitä itse olet kertonut, niin mulle tuli jotenkin sydämelle se, että mitä sä jatkossa kerrot, mitä sun elämässä alkoi tapahtumaan, niin sä oot saanut niin syvät rakkaudettomuuden haavat, että se on se suurin selittävä tekijä, miksi sun elämässäsi näin kävi silloin nuoruudessa ja josta sä alat nyt kertomaan, mutta sä kuitenkin kävit peruskouluun ja tämmöisen. Että sillä tavalla elämä lähti, voisiko sanoa, niin kuin kaikilla pojilla, mutta sitten jossain vaiheessa alkoi mennä sivuraiteelle. Missä vaiheessa alkoi mennä? No se tuli siinä ala- ja yläasteen välissä, eli noin 12-13-vuotiaana alkoi, kun mentiin niin kuin isojen poikien kouluun. Ja siellä sekoittui sitten paljon niin kuin ihmisiä eri olosuhteista, että ei ollut vaan se idyllinen lähiympäristö. Joo. No minkälaisia, tuliko siinä kuvaan alkoholia? Tämmöiset asiat, päihteet? No alkoholi ja tupakkaa olin kokeillut jo ennen. Ne tuli jo ala-asteella hyvin varhaisessa iässä, 11-12-vuotiaana jopa. Mutta yläasteella tuli sitten kannabispilvi mukaan. Ja sitten alkoi myös rötöstely, näpistykset ja varastelu. Ja no miten pitkälle tämä prosessi sitten ja millä tavalla se eteni sitten sun elämässä? No se pikkuhiljaa lähti siitä, että totta kai pienistä kindermuna-näpistyksistä mentiin eteenpäin ja sitten alkoi tulemaan jo semmoisia päiviä, että vietettiin niinku yötkin ulkona ja varasteltiin pyöriä ja oltiin niinku niitä huligaaneja, joita niinku ihmiset ei todellakaan niinku jaksanut katsoa. Ja sehän sitten todella synnytti enemmän vielä semmoista kapinaa sisällä, että jos meitä ei haluta, niin sitten me tehdään sen vielä enemmän selväksi ihmisille. Ja kyllä se johti aina siihenkin asti, että tulisimme olemaan sitten myymäänkin huumeita ja pakko se oli jostain saada rahaa. Joo, kyllä. Siellä alueellahan tapahtuu juuri, kun rahaa pitää saada, niin tapahtuu niitä rikoksia. Kyllä. Luonnollisesti. No, missä vaiheessa näet, että nämä päihteet alkoivat saada sinusta sellaista otetta, että ne alkaisivat ikään kuin ohjaamaan sinun elämässä? No se tuli siinä vaiheessa, kun alkoi varastelemaan rahaa jopa kotota. Aloin valehtelemaan vanhemmille tai äidille. Mummille soitin, ukille soitin, että tarvii rahaa ja selitin jonkun niin kuin ympäripyöreen tarinaa ja sitten sitä rahaa tuli. Ja suurin merkki alkoi tulla silloin, kun ystävät ja kaverit, jotka oli niin kuin ehjemmistä perheistä eikä hyväksynyt niitä kuvioita, niin alkoi ympäriltä sitten lähtemään. Joo. Ja ainakin jonkinlainen vaihe, jossa sä itse ajattelit, että eheytys oli kai vissiin armeijassa, oliko se? Joo, armeija oli semmoinen niin kuin ensimmäinen herätyskohta, että on vielä vähän toivoa niin kuin parempaa. Joo, mutta ei kuitenkaan ollut sitten sitä pidempää kestoa siinäkään asiassa. Niin, no se oli se ensimmäinen kerta, kun mä menin armeijaan heti koulun jälkeen ja sitten siellä oli huumeseulat, jossa mulla oli sitten positiivinen tulos. Joo. Ja itku kurkussa, mä jouduin sieltä lähtemään vuodeksi vielä pois. Ja kun mulle vielä sanottiin, mä halusin RUK:hon, reserviupseerikouluun, niin sanottiin vielä, että sä et luultavasti tuu näillä sinne pääsemään. Ja kyllä siinä niin kuin iso semmoinen toivo paremmasta romahti. Joo. Pääsitkö sitten armeijaan? No vuoden jälkeen mä menin takaisin ja peruskaudella mulle sanottiin, että Mähönen, että sä et ole menossa aliupseerikouluun, että tiedä se. Mä sanoin, että en mä tullut kysymään teiltä, että meneekö mä sinne. Mä tulin kertomaan teille, että mä aion mennä sinne.
Ja sitten kun tuli ilmoitukset, niin mä menin aliupseerikouluun. Ja aliupseerikoulussa mulle sanottiin, että Mähönen, että sä et luultavasti ole menossa rukkiin. Mä en kysynyt teiltä, onko mä menossa, vaan mä kerroin teille, että mä oon menossa. Ja rukkiin mä sitten menin loppujen lopuksi. Ja... Joo, joo. Et se aika oli sellainen niin kuin positiivinen aika. Se oli positiivinen ja se armeijan kurja, semmoinen säännöllisyys, mikä elämää tuli, niin se oli todella paikoillaan tarpeen siinä vaiheessa elämään. No miten sitten armeijan jälkeen elämällä? No armeijan jälkeen mä aloin sitten katselemaan, että tässä pitäisi varmaan jotain töitäkin alkaa tekemään. Mä hain maanpuolustuskorkeakouluun, mutta onneksi en joutunut siihen laitokseen, että Jumala oli sitten muita suunnitelmia. Mutta mä aloin sitten työelämää etsimään ja menin Raksalle hanttihommiin. Ja puolisen vuotta mä tein Raksalla ja tunnelihommiin ja sitten pudotin lunta. Ja mä aloin miettimään, että kouluttaudunko uudestaan, kun mulla oli kokin ammatti taustalla. Joo. Sitten tuli sellainen ikävä keittiömä, että en mä nyt ala uudestaan enää kouluttautumaan. Että tässä on jo ammatti, että nyt rohkeasti veitsi käteen ja kokkaamaan. Ja... Joo, mutta sekään tie ei sitten kovin kauan pysynyt sillä tavalla, että päihteet olivat rinnalla. Päihteet oli rinnalla, kaveriympäristö oli muuttunut, että enää ei varasteltu, kun alkoi tulemaan rahaa. Ja suurin osa rahasta meni ulosottoon siinä, mutta kuitenkin niin, kun oli se suunta oli selkeä. Mutta... Suurin romahdus tuli ehkä siinä vaiheessa, kun mulle ilmoitettiin, että mun mummi on kuollut. Joo. Ja mä heräsin aamulla siihen tietoon ja ainoa, miten pystyi tyrehdyttää sen tuskan, mikä siitä tuli, oli tarttua viskipulloon. Joo. Et siinä oli ihmisiä ympärillä, mutta kun mä yritin purkaa niille, he ei pystynyt ottaa vastaan ja en mä heitä syytä siitä, sen ymmärtää, että ihmiset on vaikea ottaa tunteita vastaan, mutta se oli sitten ainoa ja se sitten oli semmoinen pohjakosketus siinä vaiheessa elämää. Tajusitko siinä vaiheessa millään tavalla, että on olemassa Jeesus, on olemassa aineellinen paha? Vai oliko ne sulle vielä ihan tällaisia? No aineellinen paha oli ihan selkeä. Et se on ollut mun koko elämän. Et mä muistan niin kuin pikkupoikana 6-7-vuotiaana, kun mä olin yksi huoneessa ja katoin pimeeseen ja mietin, että mitä toi on. Mä näin jotain niin kuin kosketeltavaa pahuutta. Mä ihmettelin, että miksi mä näen ton, mutta ihmiset ympärillä pystyy iloitsemaan. Että se pahan tieto oli, mutta se oli enemmänkin semmoinen toivo paremmasta. Joo. No sulla kuitenkin tapahtui tässä niin kuin tällaista nousuja ja laskuja ja sait jopa niin voimallisia ennen seuraavaa laskua, että kohtasit Jeesuksen. Joo, kyllä. Se oli just tämän niin kuin mummin kuoleman jälkeen. Niin yksi tosi hyvä ystävä, joka on muslimi, alkoi kertomaan mulle Jumalasta ja demoneista ja kirouksista. Ja mä muistan, kun se sanoi mulle Ruoholahdessa yksi kesä, olisiko se ollut 2013 vai 2012, että Joonas, että mä en aio kertoa sulle enempää, jos sä et oikeasti usko, mitä mä oon sanonut. Kerro mulle lisää. Mä haluan kuulla lisää. Tää on sitä, mitä mä oon niinku odottanut. Ja se yliluonnollisuus alkoi puhuttelemaan. Ja silloin alkoi herää tosi isoja kysymyksiä. Mitä varten mä oon täällä ja mikä mun elämän tarkoitus on, mitä kuoleman jälkeen tapahtuu. Mutta sulla oli jotenkin, musta tuntuu, että siinä tilanteessa se lapsuuden traumat, niin ne painuvat vielä niin päälle, että sä teit jopa ihan riskejä siinä, että sä et ottanut sitä Jeesusta tosissaan. Joo, kyllä. Se päivä ja ilta, kun niin kuin Jumala ilmestyi mulle ja näytti sen sit lopullisesti todelliset kasvonsa ja kutsui mua valtakuntaansa, niin mä sitten sanoin Jumalalle, että okei, että jos Jeesus on kuollut mun puolesta ristillä, hyvä homma. Toi maailmankaikkeuden suurin urotyö. Ja mä niin kuin hyväksyn ton. Mutta siinä vaiheessa, jos sun on kuollut mun puolesta, niin mä haluan myös nähdä, että saatanalla on mahdollisuus parannuksen tekoon. Ja mä en tajunnut silloin, mitä mä kysyin, mutta kun Jumala kertoi mulle, että tämä maailma tullaan tuomitsemaan. Ja niin mä näin, että niin moni ihminen tulee menemään sinne tuomioon. Mä ei tämä voi olla mahdollista. Että jos tämän maailman Herra voi tehdä parannuksen, niin silloinhan kaikki, ketkä tässä maailmassa on. Että mä yritin päästä vähän niin kuin oikotietä onneen. Mutta nyt mä sanon Jumalalle, että mä haluan nähdä. Joo. Ja Jumala sanoi mulle yhden ohjeen, että pidä sun sielusta kiinni, että kyllä, annetaan mahdollisuus. Mutta sitten saat nähdä, mitä paha saa aikaan. Sitten sain nähdä pahoja asioita ja silloinhan se vasta niin kuin pimeys aukesi. Joo. Koska mä aloin kuulemaan saatanan äänen selkeästi myös siinä vaiheessa, kun niin kuin hengelliset silmät ja korvat oli auennut. Ja alkoi aukea tiet festareille, huumekuvioihin vielä syvemmin ja tuli vähän kovempia huumeita vielä mukaan siinä vaiheessa. Ja se ei ollut enää semmoista niin kuin viihdekäyttöä, vaan siitä alettiin puhumaan jo oikeasti niin kuin tämmöisestä kartellitouhusta ja että mitä sillä voimalla ja vallalla voidaan alkaa tekemään. Aivan. Ja aina kun mä kävelin sisälle baariin, niin mä halusin nähdä, että onko täällä niin kuin sitä primitiivisintä rakkautta, minkä Jumala oli näyttänyt mulle yliluonnollisesti.
Ja mä sanoin saatanalle, että mä puhuin sen niin kuin saatanan kanssa ja käytiin niin kuin vuoropuhelua ja se oli hengessä. Aina kun mä menin sisälle, niin mä sanoin, että näytä mulle saatana, että täällä on rakkautta. Ja saatan, että ei, ja täällä nyt teet. Että kato, oot vaan täällä ja nautit tästä, mitä täällä on. Täällä on naisia, täällä on, sä saat rahaa, sä saat huumeita, kaikki tää on sun, Joonas. Ja äiti oli opettanut mulle yhden asian, että Joonas, että mikään ei ole ilmasta. Mikään ei tule ilmaiseksi tässä maailmassa. Ja se kolahti aina mulle niin kuin mieleen, että tää ei voi olla näin hyvä, että mitä sä haluut tästä? Joo. Että Joonas, että älä nyt tee, että allekirjoitat vaan tohon, että annat mulle sun sielun, että ei sun tarvi sen kummempaa, että sä saat siitä kaiken. Joo. Ja siinä tuli aina stoppi, että ei. En anna. Et sitä sä et saa. Et mitä tahansa muuta. Mutta se kidutus, mitä tavallaan koit ruumissa siis sitten tässä niin kuin jatkovaiheessa, niin se oli ilmeisesti aika hirveä. Se oli ihan tuskaa, koska mä olin mennyt 1,5 vuotta sen jälkeen, kun Jumala oli ekan kerran ilmestynyt mulle. Mä olin mennyt tosi kauas Jumalasta ja tutkinut sitä saatanan maailmaa. Ja se johti aina siihen, että mä otin sitten yhdessä aamubileissä niin ilokaasua. Mm. Siinä oli muitakin päihteitä alla. Mutta mä tajusin, että siinä vaiheessa, kun mä otin sen ilokaasun sisällä, niin tämä ei ollut nyt pelkkää fyysistä, vaan tässä tapahtuu nyt jotain muutakin. Ja 1,5 vuotta aikaisemmin, kun Jumala ilmestyi mulle, niin Jumala näytti mulle, että jos mä valitsen tämän tien, niin mä tuun kuolemaan. Joo. Ja siinä hetkessä, kun mä otin sen ilokaasun, mä tajusin, että nyt ollaan siinä pisteessä. Ja mä olin puhunut siitä muun muassa äidille, että äiti, että tuun kuolemaan kohta. Ja se oli aika hullu ihmisille kuunnella sitä, että mä puhuin näin mielettömiä asioita, mutta mä tiesin sen itse. Mä otin sen ilokaasun. Yhtäkkiä meni taju, mä kaaduin maahan ja löin pääni tosi kovaa. Trippi meni ohi, se semmoinen niin kuin olotila, mikä ilokaasusta tulee. Yhtäkkiä mä havahduin siihen todellisuuteen, että mä en pysty liikkumaan. Ihmiset niin kuin hätytteli mua esille ja mä et, ei, et, niin kuin, et, mä en pysty tekemään mitään. Mä huusin sisällä apua, mutta mä en pystynyt sanoa mitään. Ja ne mietti siinä vieressä, mitä ne tekee mun ruumiille, entä jos ambulanssi tulee, entä jos poliisit tulee. Ja mä vaan kuuntelen siinä, että nämä ihmiset puhuu mun niinku, nyt niinku pois lähdöstä. Ja yhtäkkiä nesteet alkoi tulee hengitysteiden eteen. Ja siinä vaiheessa, kun ne tuli tohon niinku kurkun eteen, niin mä en sano enää happea. Ja siinä vaiheessa tuli käsittämätön fyysinen tuska. Mä aloin kokea hirveät kipua ja semmoista pelkoa ja ahdistusta. Hengitin ulos, mä en sano enää happea. Ja mä tajusin, että nyt ollaan niin kuin todellisuuden edessä ja nyt on niin kuin vakava paikka. Mä muistan sen ihmisjoukon takana oli tumma hahmo. Ja mä tajusin, että tossa on kuolema. Sekuntit kulu ja mä haukoin happea. Ja mä tajusin, laskin niin kuin sekunteja, että jos ei kukaan nyt liikuta mua, niin se on siinä. 1, 2, happi loppu ja viimeinen asia, mitä mä muistan, niin käsi tuli ja mä olin poissa. Joo, eli sä olet asiallisesti kuollut. Kyllä. Mua ei todettu kuolleeksi, mutta se, mitä sen jälkeen tapahtui, niin se on todellisempaa kuin mikä, mitä me eletään tällä hetkellä. Joo. Mä en ollut enää tässä fyysisessä todellisuudessa, mutta mä olin hyvin läsnä. Joo. Ei ollut kipua, oli aika huoletonta. Oli sillä että nyt ei ole enää asiat mun käsissä, vaan että nyt niin kuin mulle kerrotaan, miten asiat menee. Että mä en enää päätä asioista. Ja mä koen, että portit aukes ja mua kutsuttiin sisälle. Mulle annettiin tieto siitä, että mä joudun vastuuseen mun teoista. Mä joudun vastaamaan kaikesta, mitä mä oon tehnyt. Ja siinä vaiheessa mä tajusin, että mä oon tehnyt aika pahoja asioita. Että mä en ole menossa taivaaseen. Vaikka se oli mun toivo. Mä halusin taivaaseen. Mun elämä vilahti ohi pääpiirteittäin. Ja se niin kuin näytettiin mulle. Ja mä että näin se oli. Että en mä voinut siinä alkaa mutista vastaan, että tässä tää mun elämä oli. Sitten mulle näytettiin siinä vaiheessa. Se oli sillä, että mä aloin jo vähän niin kuin kulkemaan sitä niin kuin ajatusta päin, että nyt on aika lähteä. Yhtäkkiä näytettiin kuva mun äidistä ja pikkuveljestä. Ja mulla tuli hirveä huoli. Mä, että ei vitsit, että nämä ihmiset jää kaipaamaan mua. Että oikeasti on ihmisiä, jotka välittää. Siihen viereen tuli kuva mun sen aikaisesta tyttöystävästä. Mulla tuli vielä suurempi huoli, että täällä on oikeasti ihmisiä, joita varten mä voin myös elää. Ja sitten siinä hetkessä tuli massoittain ihmisiä niiden taakse. Ja siinä hetkessä Jumala muistutti mua. Että muistat sä Joonas, että mulla on sulle vielä tehtävä maan päällä. Että sulla on tarkoitus. Ja mulla tuli tosi itsekäs olo, että mä oot, ei vitsit, mä oon heittänyt niinku hukkaa mun elämä, että Jumala on ollut kutsu mulle. Mutta mä oon vaan niinku ajanut ohi ja valinnut ihan tyhmiä päätöksiä. Ja yhtäkkiä mulle annettiin valinta, että sä oot Joonas nyt valita, joko sä lähet tai sä tuut takas. Mä oot, enhän mä voi mihinkään lähteä. Ja mä tein sen päätöksen ja samaan aikaan mä avasin silmät ja sanoin niille ihmisille, että soittakaa nyt jo se ambulanssi, kun ne pohti siinä. Aikaisemmin mä en pystynyt puhumaan. Siinä hetkessä mut nostettiin ylös, kaksi jätkää nosti ylös ja mä menin hapen takas sisälle.
ja se kipu palasi kroppaa. Mm. Box. Mua lähdettiin raahaamaan kämpästä ulos. Ja siinä vaiheessa, kun me päästiin hissiin, mun sormet ja käsi toimi. Ne vaan alkoi yhtäkkiä toimimaan. Hissi meni alas, mä kävelin hissistä ulos. Ambulanssi tuli siihen. Ambulanssi mittasi mun leposykkeen, se oli 160. Eli pumppu hakkasi niin kuin tähän tahtiin. Mm. Todella kovaa. Mm. Mutta mä sain puhuttua niille, että päästään mut pois siitä. Ja siinä vaiheessa, kun mä hyppäsin pois siitä ambulanssista, Jumala puhui mulle ja sanoi, että Joonas, nyt sä oot nähnyt, mihin tämä elämä ja tämä maailma johtaa. Nyt on sun aika tehdä valinta. Joko sä valitset kuoleman tai elämän Herrassa. Ja se oli selkeä se päätös. Mä sanoin, Jumala, mä teen parannuksen ja mä valitsen sun tien. Mitä mun pitää tehdä? Mutta eikö se ollut myöskin näillä ihmisillä, jotka olivat sun ympärillä, ihminen, joka asiallisesti ottaen oli ihan ulkopuolistenkin silmien kuollut? Yhtäkkiä ilman, että viedään sairaalaan, tutkitaan kaikissa letkuissa vaan. Ei mua viety sairaalaan. Niin, ei viety edes sinne. Niin. Niin, että se olisi ollut aika normaalia, että nyt varmaan viedään ihan varmuudenkin vuoksi. Mm. Oi, se on, sitä mä ihmettelin ambulanssissakin, että hetkinen, että päästi mut kävelemään siitä. Mutta se oli ihmeellisintä, että musta tuntui, että ne ei edes tajunnut, mitä tapahtui. Niin, aivan. Ne olivat yhtäkkiä tämä kaveri heillä, sen yritti jotenkin järkeillä sen, mitä on tapahtunut. Mutta tämä oli niin kuin todellinen käännekohta, jolloin sinä tulit, voisiko sanoa, saatanan valtakunnasta, tulit Jumalan valtakuntaan lopullisesti. Joo, se oli se päätös, kun mä lopullisesti sanoin saatanalle, että nyt loppuu tätä touhua, että mä en enää halua katsoa, nyt mä oon nähnyt sun todellisen luonteen. Joo. Ja siitä lähti sitten niin kuin se parannuksen tie. Joo. Mä olin lukea Raamattua, Jumala johdatti ihmisiä, jotka rukoili mun puolesta. Rukoili kaikki kiroukset pois, niin kuin sain tukea, mutta mä en mennyt mihinkään seurakuntaan. Mm. Ja mä olin vielä siellä saatanan maailmassa, että kahleet oli suuret. Mä luin jo Raamattua ja mulla oli jo se, että nyt on niinku selkeä tie, että mä en enää niinku pomppinut välissä. Joo. Ja mitä enemmän mä luin Raamattua, sitä enemmän mä tajusin, että siellä on selkeä kahtiinjako. Siellä on pyhät, jotka on menossa taivaaseen ja siellä on jumalattomat, jotka on menossa helvettiin. Ja siellä puhutaan pyhittäytyneistä, jotka on selkeästi vanhurskaita ja on puhdistautunut jo kaikista pahoista teoista. Ja mä tajusin sen, että mä oon täällä. Mä en ole puhdistautunut niistä. Mulla oli hirveä synnin tuska ja taakka. Ja mitä enemmän mä luin Raamattua, sitä enemmän se todellisuus tuli, että mä oon menossa helvettiin. Mm. Puoli vuotta myöhemmin mä olin siinä pisteessä, että mä olin ihan varma, että mä en ole menossa taivaaseen. Se oli niin selkeää. Mä olin, nyt mä oon valmis kuolemaan. Mä olin kotona, mä tein silloin ihan hyvää duunia, kokkiduunia, mutta kuitenkin hirveä tyhjyys sisällä. Ja siinä vaiheessa se henkinen tuska, mikä mulla oli, niin se oli paljon enemmän kuin se fyysinen tuska, mikä mulla oli, kun mä olin siinä maassa. Ja se tieto siitä, että niin kuin, mä oon ihan niin kuin roskaa. Ja mä olin kotona, mä katoin peiliin yksi päivä duunin jälkeen, mä olin, että no kyllä tämä tästä vielä paranee. Mä käännyin ja se synnin taakka, mikä mulla oli, niin mä vaan romahdin maahan. Mä aloin itkemään, mä konttasin kotona, mä ajattelin, että ei tässä ole enää mitään järkeä. Mä oon tehnyt asioita ihmisille, jotka ei pysty antaa mulle anteeksi. Vaikka ne sanoo, että ne pystyy, mutta mä tajusin sen hengellisen syvyyden. Että mä oon tehnyt asioita, joita ei saa pyyhittyä. Että kuka voi antaa mulle anteeksi? Kuka voi enää pyyhkiä mua ja puhdistaa mut, että mä pääsen sinne taivaaseen. Ja ainoa viimeinen toivo, mikä mulla oli siinä, yhtäkkiä mulla tuli, että Jeesus. Mä yritin nousta ylös, mä en päässyt, mutta siinä vaiheessa, kun mä sanoin, että Jeesus. Se oli kuin Lasaruksen tippa olisi tippunut sinne tuskan keskelle ja se helvetin roihu, mikä oli, niin tsssh. Ja se ilo, mikä mulla oli silloin, kun Jumala ekan kerran ilmestyi, alkoi palaamaan. Aivan. Mä olin, että wow, että nyt tässä tapahtuu jotain. Ja mä sain sen verran voimaa, että mä nousin polvilleen. Ja mä sanoin, että Jeesus, anna mulle anteeksi. Ja siinä hetkessä. Jeesus, mä olin yksin kotona. Jeesus ilmestyi siihen tilaan. Mm. Ei fyysisesti, mutta se läsnäolo oli paljon enemmän se rakkauden läsnäolo, mikä siihen tuli ja se lämpö. Ja Jeesus sanoi mulle, että Joonas, mä oon kuollut sun puolesta ristillä. Sun ei tarvi ikinä miettiä, että sä olisit anteeksi saamisessa kenellekään ihmiselle velkaa. Nouse ylös ja seuraa mua. Mm. Mä oon pelastanut sut. Mä nousin ylös ja aloin vaan pomppimaan ja huutamaan ja halleluja ja aloin vaan ylistää Jumalaa. Mm. Ja se oli se hetki, kun mä uudesti synnyin. Aivan. Se oli totisesti sun varsinainen syntymä. Joo. Kyllä. No sun elämä, kuinka paljon siitä hetkestä nyt on tällä hetkellä? 3,5 vuotta. 3,5 vuotta. No mitä 3,5 vuoden aikana on tapahtunut? Varmaan jo niin paljon, että emme tässä ohjelmassa enää erikkoon raapasta jotain. Mutta mitä sä sanoisit? Se on ihmeellistä. Elämä alkoi muuttumaan saman tein. Jumala toi uskovia ihmisiä.
Jumala alkoi saman tein niin kuin näyttämään niitä asioita, mitä Jumala oli puhunut jo aikaisemmin. Ja vaatetus alkoi muuttua, puhe alkoi muuttumaan, motiivit ja moraalinen käsitys alkoi muuttumaan. Ja se oli niin kuin automaattista. Mä aloin vaan etsiä Jumalan valtakuntaa. Ja mulla oli saman tein se, että jos Jeesus sanoi, että te tuutte tekemään suurempiakin asioita kuin minä, niin mä tuun tekemään sitten noita asioita. Ja hyvin nopeasti mä olin rautatieasemalla todistamassa ihmisille. Mä en ollut saanut silloin vielä Pyhän Hengen kastetta, joten se oli aika rajuu touhuu. Mutta kuitenkin oli se halu koko ajan. Ja kun mä menin seurakuntiin, niin mä näin, että tämä ei ole sitä kristityn elämää, mitä Jumala näytti mulle, että meidän tulisi elää, mitä Raamattu, että me istutaan kirkon penkillä. Joo. Vaan se on oikeasti ihmeitä ja merkkejä. Ja niitä alkoi tulemaan. Ihmisiä alkoi parantumaan. Mä aloin saamaan niin kuin tiedon sanoja ja viisauden sanoja. Että mä aloin näkemään, kun ihmiset oikeasti parani niistä syvistä haavoista, mihin terapia ei pysty. Ja tämmöisiä ihmeitä on niin kuin 3,5 vuotta niin kuin vaan enenevissä määrin jatkuvasti. Aivan. Joo, ja olet ollut tulkkinakin vielä, ainakin Hermes Falkka olet ollut tulkkina täällä Suomessa, kun hän... Hermes Falkka olen, Rory Keita on tulkannut, ja se on ollut semmoinen, että on päässyt jo niin kuin saarnalavan makuun. Joo, ja olet kohdannut monenlaisissa rukoustilanteissa ihmisiä, joita Herra on koskettanut. Joo, kyllä, että on saanut ihmisiä tulla uskoon mun kautta. Ja tässä oli yksi tapaus, yksi ihminen, joka näki mun muutoksen mun elämässä. Aluksi hän ei uskonut. Ja sitten kun pari vuotta oli kulunut, niin se alkoi tajumaan, että Joonas, että tässä onkin jotain juttua, että sä et vaan huijaa. Ja mä sain koko ajan todistaa sille Jeesuksesta. Ja se johti aina siihen, että viime talvena se antoi elämänsä Jeesukselle. Me saatiin kastaa hänet. Ja se oli niinkin loppumetreillä, että muutama viikko sitten hän kuoli. Aivan. Ja hän ei päässyt maistaa sitä vanhurskasta elämää maan päällä, mutta mä oon 100% varma siitä, että hän teki päätöksen Jeesuksen puoleen. Ja siinä tuli se niin kuin todellisuus, että oikeasti tässä on sieluista kyse. Oletko sä päässyt tällaisille ihmisille, jotka olet vähän samanlaisessa elämässä kuin missä sä olit silloin siellä synnin loassa, niin kohtaamaan sellaisia ihmisiä, joilla sä oot voinut kertoa, mitä Herra on sinulle tehnyt? Oon päässyt, ja se on ollutkin se ehkä oma palvelutyöalue. Joo. Missä on päässyt kohtaamaan niitä ihmisiä, joille pystyy puhumaan sillä samalla kielellä, joka ne ymmärtää. Ja mä uskon, että muun muassa etenkin Helsingin nuorison niin kuin keskuudessa, niin siellä on suuri korjuu, johon Jumala on mut kutsunut. Mulla on sellainen käsitys, että huumeet on lisääntynyt paljon nuorten ja koululaisten, ja niitä on hyvin, hyvin paljon, jotka on tuhoa tekemässä tällä hetkellä. Miten sä sitä niin kuin näet, ja onko se lisääntymässä? Se on lisääntynyt, kyllä. Alkoholin käyttö on siirtynyt huumeisiin. Alkoholia mun mielestä käytetään vähemmän, mutta enemmän se, että kun on sosiaalinen media ja on niin läpinäkyvää nykyään, että asiat ei pysy piilossa. Ja se on tullut esiin, se todellisuus. Mä uskon, että se on ollut tuolla jo niin kuin se sama tilanne monta vuosikymmentä, mutta ainakin 20 vuotta. Joo. Nyt se on tullut esiin. Ja nyt se on tullut myös niisten ihmisten tietoon, jotka ei ole elänyt siellä. Miten sä ajattelet siitä, että kun evoluutiota pidetään totuutena ja Jumalaa ei silloin tarvita, se ei sisälly siihen koko yhtälöön, niin ihmiset, jotka sortuvat niin kuin näihin, mistä he saavat muuta vapautukseen kuin Jeesuksesta? Toi on tosi olennainen ja tosi niin kuin keskiössä nyt tässä asiassa. Että ainakin itse, kun mä käytin huumeita, niin mä yritin täyttää jotain tarvetta itsessäni. Ja se monella eri tavalla, monella eri niin kuin asialla, pelejä, huumeita, leffoja, mikä ikinä se onkaan. Mutta se, että jokaisella ihmisellä on se syvin tarve Jumalalle. Ja me voidaan yrittää selitellä ja rationalisoida sitä tarvetta. Mutta ennen kuin se tarve täyttyy, niin ei ihminen pysty paranemaan tai pääsemään tuolta ulos. Et se, että yritetään evoluutiolla sanoa, että Jumalalle ei ole tarvetta, niin se on täys valhe. Joo, kyllä. Mutta se on vaan melkein lakisääteinen asia tässä Suomessa. Kyllä, valitettavasti. Joo, kyllä. Miten kun sä oot nuori mies vielä ja sä oot nyt sotaan lähtenyt pahuutta vastaan, minkälaisia unelmia sulla on nyt tässä työkentällä? No, yksi suuri unelma on se, että jokainen ihminen, joka tunnustaa Jeesuksen, pääsisi mobilisoitumaan siihen auktoriteettiin ja voimaan, siihen identiteettiin, joka meillä on Jeesuksessa. Että ei olla enää vaan teologisia kirkkokristittyjä, vaan tunnustetaan se voima ja saadaan se Pyhän Hengen kaste, että pystytään palvelemaan. Nuoriso on yksi tosi suuri merkittävä tekijä, mutta myöskin se, että saadaan yhteiskunnan osa-alueita niin kuin Kristuksen moraalisen ja taivaallisen järjestyksen alle. Että pystytään käyttämään kaikkea sitä upeaa asiaa, mitä Jumala on maailmaan tuonut.
ja palvelemaan ihmistä. Mm. Onko sulla odotuksia herätyksestä Suomessa? On, ja se alkaa meistä yksilöistä. Aivan. Mä en usko, että yhtäkkiä se vaan alkaa ja kaikkea vaan tapahtuu, vaan että kun ihmiset ymmärtää, että teidän keskinäisestä rakkaudesta teidät tunnetaan opetuslapsiksi ja seurakuntien johtajat ja seurakuntien erimielisyydet jätetään sivuun ja aletaan uskoa sitä, että meillä on jokaisella sama päämäärä, suuri toivo. Ja kun se rakkaus tulee yhteen, niin se yhteys muodostaa sen niin sanotun herätyksen. Kun ihmiset herää siihen, että jätetään nyt nämä kätten päälle panemiset ja väitteet kasteesta sivuun. Aletaan oikeasti keskittyä se olennaiseen, joka on rakkaus Kristuksessa. Aivan. Kuule Joonas, nyt mä annan sinulle vajaa pari minuuttia tässä vapaan sanan ajan. Ja nyt sanon meidän katsojille, mitä henki sanottavaksi se antaa. Ole hyvä. Rakas kuulija, ihana rakas pyhä Kristuksessa. Mä haluan sanoa sulle sitä, että sä oot todellisesti rakastettu. Sä et ole rakastettu vaan sillä inhimillisellä käsityksellä, mitä sä oot saanut esimerkkiä sun vanhemmilta tai sun ympärillä oleville ihmisiltä. Siinä hetkessä, kun sä uskot Jeesukseen, sulla on pääsy kaikkein pyhimpään Jeesuksen ristin kautta. Ja Jumala kutsuu sua jättämään sen vanhan menneisyyden sivuun ja ottamaan ihmeen ja uskon kautta sen uuden identiteetin, joka sulla on Jeesuksessa. Ja isä haluaa, Jumala, taivaallinen isä, haluaa rakastaa sua sillä rakkaudella ja hän haluaa tuoda sen rakkauden kautta sulle sen identiteetin, joka sulla on hänelle talletettuna. Ja haluan rohkaista sua, että vaikka sä olisit monta vuosikymmentä ollut uskossa ja se päivä, kun sä oot pelastunut, mutta sä et ole valinnut sitä reittiä, niin älä huoli, sun ei tarvi aloittaa alusta, vaan sä saat jatkaa siitä, mihin sä jäit. Mutta mene Jumalan luokse ja pyydä Jumalaa valaisemaan sun oma tilanne sen sijaan, että sä vaan kattelisit muita ihmisiä ympärillä ja pyydä Jumalaa muuttamaan sut. Ja hän tulee tekemään sen, koska se on hänen lupauksensa. Hän antaa pyhän hengen, jotta hän opettaa meidät totuuteen kaikessa. Kiitos Joonas Mähönen, että olit tässä haastattelussa. Ja jotenkin minua rohkaisee, kun kuulen, mitä Jumala on sinun kohdallasi tehdä. Ja että juuri tällaisia nuoria miehiä ja naisia lähtee, voisiko sanoa pelikentälle, kaduille ja aitoverille kertomaan sitä hyvää uutista, mistä sinäkin olet tässä nyt kertonut. Ihanaa, että mun elämä saa olla rohkaistuksena. Joo, Herra, antako sinulla siihen todellakin voimaa ja viisautta ja ymmärrystä toimia oikein. Kiitos. Totisesti. Kiitos. Olet juuri katsonut Isännän pöydässä ohjelman. Mikäli tämä ohjelmasarja on koskettanut sinua, voit olla tukemassa tämän ohjelmasarjan tuottamista. Voit soittaa numeroon 0600 101 77 tai voit lahjoittaa ruudussa näkyvälle pankkitilille käyttäen viitenumeroa 8617. Kiitos tuestasi.